Jaha, päivä. Ajattelin tuossa samalla hoettu kivihommia ja höpöitellä vaikka tajennin kanssa. Kivivideota tuossa kivikanavalle olin tekemässä ja onkos mulla mikrofoni käytössä? On. Tekemässä niin. Vähän tässä aikataulullisia haasteita, niin huominen kivikanavan sunnuntai-video vähän niinku suottaa myöhästyä. Ehkä se huomenna tulloo, mutta on tosiaan rumpu vasta tuota pesuun vaiheessa tuossa. Syntymäpäiviä tuossa tänään vähän vieteltiin, niin ollut vähän tärkeimpiä hommia kuin nyt kivien kanssa vehtoaminen. Vähän tässä nyt tässä tuota samalla yhden ruumun pistän tuota tämä kolmosvaiheen läpikäänin, niin pistän tuota nelosta silmään sitten. Suottapahan työkki näistä kivihommista osana itsellenne, kun suuri osahan siellä nyt on ollut tuota kivivideoista sillä kivikanavalla, eli sillä Kotikylän kivet nimisellä kanavalla. Tuossa on nyt tullut pieniä ongelmia, mutta sille ei mahan mitään. Joo. Tapas vähän vettä ottu ja huuhella noita. Ja. Sillä satookin tänään vettä aika paljon. Niin minäpä hain vettä tuosta. Enkä minä hae, kun minä käyn huuhtelemassa nämä tuolla pihalle. Ja. Kokeillaanpa kantaako tämä mikrofoni mitenkä, jos katelkee työ vaikka noita kivirumpuja sillä aikaa, mitenkä ne hyrskyttää sinne. Minäkään huuhtelemassa noita. Kivi. Tuo on muuten se oma valmisten mylly, minkä rakentelin silloin. Siinähän pyörii nyt kaikkiaan 4 rumpua. Tuo pikkunen snadirumpu. Mitähän minä olin sanomassa? Niin tämähän on nyt rallatellut 3 kuukautta yhtä soittoa aika pitkälti. Ja ei ole kyllä mitään vaivoja ollut. Huippulaite on tuo. Kannatti rakennella tuo. Ja tuolla yksi paakuttelilla on tuo. No minäpä käyn nämä huuhtasemassa. Ja laitellaan sitten näitä nelosvaiheessa. Tosiaan tuo syntymäpäiviä piettiin tuossa. Pikkuneetin synttäri. No olihan ne jo syntymäpäivät aikaisemmin, mutta nyt vähän niinku jonkunlaisia kummia ja muita kummituksia oli käymässä. Niin, semmoista peliä. En tiedä kuuluuko tämä tältä nurkan takkoa ennen, mutta aika kaakana on täällä jo huljuttelemassa. Paattu letkun tuo. Huuhta sen nämä. Ettähän työ niää kyllä mitä minä tiedän. Voin tehdä ihan mitään. Valehtelen tänne vaan sitten eteen. Mukaan on rumpuja huuhta. Tai kiviin. Niin tänään vettä satoo tosiaan. Oli ihan tervetullut kyllä. Haettuu tie vähän nyt vettä. Näkyy se tuo mikki pienellä. Perkele kruita.
tuon verran. Haittaa sitten lisää, siltä näyttää. Tuon verran. No, että vähän työ nähdä, mitä minä nähtiin. Samaa mitä minä hourin tiellä. Että hän työstäätiin. On tässäpä minä oon. Tapas ovi kiinni. Laitellaan mömmöt paikallaan. Vettähän tosattaa nyt. Vähän huuhtoutui tuo kaiken maailman pirun pöly tuolta. Mitenkäs me oltais tässä oikein? Oltaisko me tällä lailla? Niin, että mitä minä tiedän. No en tiedä, mitenkä me oltais tässä. Anna nuu. Tullaanko niinku piäkkä kuvuin? Joo, ei täällä on kivi. Haluat tähän työn varmasti nähdä. Katsotaan nyt lähemmin, niin miten mulla tehdään. No siinähän kävi nyt sillä lailla, että minähän pitkän pätkän puhuin tässä ja höpöttelin ja esittelin minkälaisia kiviä oli tuolla ja laittelin sinne jo nelosaineet ja mutta käy vähän köpeilösti, niin en muistanut tuota nauhoitusnappia vaan. No voi sun perää aakkosen. Tässä olen jo sitten näättelemästä näin. Myö on kiiltämään suotukiviä tässä viime aikoina ihan mukavasti. Mutta sitten huomasin, että eihän minä naahata olen. Tässä tiedä on karkeita kiviä seassa. No, amatöörimmäistä puuhastelua niin kuin on aina ollut. Perke, oho. Niin, olin sanomassa, että saanakinhan on lämpiämässä. Pitäisi kiviä sinne laitella, kun noita puita ja ampiaisia, mutta ei ole ennen halkopinossa ollut yhtä. En tiedä, oliko tässä nyt pientä tai häntä, kun katkesi tuota kesken kaiken tuo jutun juoni, mutta sitä tosiaan kanssa sanoin tuossa, että kiitoksia synttäreille käänneille. Joku varmasti kattokin videoita. Ja mukava oli kun kävi. Tietysti aina mukavampi kuin ihmiset häippyy helvettiin. No ei tosissaan. Leikki. Vaikka on vähän semmonen vänkyrä ehkä, että ennemmin minä tykkäsin olla yksikseen mitä immeisten seurassa, mutta toki on niitä poikkeusimmeisiäkin ja poikkeustappauksia. Ehkä se on kun töissä joutuu paljon immeisten kanssa olemaan. Ei sitä ennen välttämättä vapaa-ajalla kehtoo hirveästi ollut. Joo. Mä tosiaan niin tuolla on mulla pesuvaahe nyt menossa tuossa yhdessä rummussa, niin sillä nyt viivästyy tuo huominen kivivideo, että tai ja huomen aamuna vasta ottaa nuo tuosta ja katsoa miltä ne näyttää. Valokkaan tämä tämmönen esimakuustelu, että mitä sieltä on tulossa. No käykkehän tilloamassa tätä kanavata ja myös sitä kotikylän kiveet kanavata, jos se kiinnostaa. Siellähän niitä emainoksia tulee, kun siellä ei ole tilloajia, mutta siellä kai niitä tullut on tämä mainoksia. Ja itikat syö. Mitähän muuta olin sanomassa. Ja huomenna koittu pösöotto talli. Ehkä ja vähän kattoo, että olisiko leimalle pahoja juttuja. Tää viimeistään ensi viikon keskiviikkona leimalla se käätte. Ja. Katsotaan miltä näette. Ja ampiaiset on hävinnyt tuolta halakopinoosta. Se homma ei edes onnistu. Kallaan tässä nyt ei ole joutana oikein. Eikä ole tullut tuollakaan myllyllä nyt myllättyä yhtä kiviä kuin kun.
Ei oo jootan. Kiireellistä. Lomalla sen kanssa kerkes vuohotte ihan hyvästi, mutta ei tota nyt osta oikein. Töiden jälkeen aina jaksa intoutua. Mutta nämä on hyvät harrasteet siellä nämä, kun tosiaan nämä sopi pyöriä siellä ja rallatella ihan omia aikoja. En tiedä sanoiko minä jo äsken, mutta vai leikkaatuko se pois äsken, niin tuo on nyt 3 kuukautta myllyttänä tosiaan. Ei mitään vaivoa, hyvin on toiminut. Eikä kuumene, eikä lämpene, eikä täydellinen peli. Tosiaan 4 rummulla se nyt rummuttaja. Ja. Eipä siinä. Tää kun vaan hyvät lauantai-illat sinne kaikille. Ja. Minä lähden vielä videon tekemään, niin suotta tänä iltana. Videota katto, jos ei muuta tekemistä järellistä on. Niin ainakin on järjetöntä videota voitte katsella. Ja. Huomenna sitten jatkan tuo kivivideon valaamissa. Tästä on tullut vähän tämmönen traditio nyt lauantai-illan viihykettä tai päivän, kun näiden kivien kanssa on vähän vehtoon tässä ja tien samalla on videot poikki. Onpahan jotain virikettä mullakin. Mutta eipä siinä kuin hyvät lauantaita. Jatketaan tästä. Ja katsotaan mitä minä videolle saan, vai oliko se koko ajan rekkinappulat. Ei ollut vielä ollenkaan. Mutta palataan asiaan. Aiku hää. Eli etkö mikki toimi? Näin. Kyllä sillä valopalla.